Ciao, meikäläinen Oetsi ja tervetuloa tänne Q&A-videon pariin. Tässä taustalla te näette todella, todella hyvin menneen pelin, minkä mä kuvasin eilen, ja mä oikeasti tykkäsin siitä pelistä, mun mielestä meni niin hyvin. Mutta pidemmittä puheitta, aloitetaan Q&A-video. Kysymyksiä on monia, tosi monta, ja mä en välttämättä alue ihmisten nimiä, ketkä näitä on laittanut tässä. Joissain tietyissä tilanteissa saatan laittaa nimet tai sanoa nimet, mutta joka tapauksessa keskitytään nyt tähän. Elikkä, miten jitter klikata? Okei, elikkä ota sun hiiri. Laita sun käsi sen päälle. Ja rämpytä niin kovaa, kun sun kassesta lähtee. Kuinka PvP-tät? Ja PvP-tän silleen, että mä rämpytän kaikkia mahdollisia nappuloita mun näppäimistössä ja heittelen hiirtä ympäri seinää. Joten se toimii aika hyvin. Mikä on ton Survival Games servon IP? Mä pääskään katsoa sen tästä. Elikkä Survival Games servon IP on eu.sg-mc. .net. Sitten seuraava kysymys on, ärsyttääkö kun YouTube poistaa sun tilaaja? Mä sanoisin, että kyllä todellakin ja todella paljon. Ja mä en tiedä miksi se tekee niin ja miten sitä voisi estää, mutta se nyt on miten on. Mispäin Suomea asut kotona? Kuin vanha oot? Liian nuori. 16. Ja onko lemmikkei? Ei oo valitettavasti. Koska mä tekisin mistä muuten paisteja. Anyway, lempiservu. Tää tämänhetkinen uusi MC Gamer. Se on aika kova tällä hetkellä. Ja lempi minipeli Survival Games. Lempiruoka. Mä sanoisin tortilla tai pizzat. Pizzat, tortilla tai pizza, noin päin. Löytyykö sulta muija? Tiedän jo vastauksen. Ja kuinka pitkään olette olleet yhdessä? No, asiahan on niin, että tottahan minulta naisystävä löytyy. Ja me ollaan oltu yhdessä pitkään. En nyt lähde sanoa mitään tarkkaa aika. Yli vuoden. Kumpi on hauskempi tehdä, videoita vai striimejä? Nyt pistit pahan. Mä väittäisin, että striimejä silleen nyt on niinku rennompi tehdä. Mut sit taas toisaalta mä tykkään myös videoista, koska ne on enemmän järjestelmällisiä. Teekö lähiaikainen facecam-striimin tai videon? En oo tekemässä. Tutko joskus 1v1? Tusken. Paljon voittoja tappoi hypiksen Skywarsis? Liian vähän. Teetkö joskus face reveal? Varmaan joskus. Jos et oo käynyt, niin käy katsokaa IG. Löytyy deskistä. Aitko pelata mitään muuta kuin Minecraftia? En mä tiedä, ainakaan tällä kanavalla. Ollakko minä Veleho? Vai ollakko sinä? Mä olen velho. Pizza vai burger, jos sun lempi pizza ei laska? Ai ai. No siinä vaiheessa menee kyllä burger. Lempi pizza täytteet. Mä sanoisin, että herkkuseni, aurajuusto, kebab ja pepperoni. Mikä on sun CPS keskimäärin? No siis mä saan hyvällä turulla ja oikeesti niinku tasaisesti tahtia 12-13. Mutta mä pelaan nykyään jollain 6 tai 7. Ootko nää masseis? No, en enää tän koneen jälkeen. Lempi Minecraft-serveri. Vastasin jo. Pupku vai Fortnite? Fortnite. Mikä sun koiran nimi on? Se nimi on Karri PvP. Ootko mielestäsi hyvä PvP:ssä? En. Lempi TV-ohjelma tai sarja? Friendi tai sitten 70's Show. Tai sitten Arrowkin aika kova. Ootko kuvata Egg Wars? En. Lempi pelikonsoli, Pleikkari 4. Top 3 pelikaveria.
Minä ja sitten just Juho. MP sun seuraa aivan mahtavia. VXI kysyy MP-mää. MP-mää. Sitten kumpi on parempi PvP:ssä, mä vai sä? Vaihtaisin, että minä. Koska sä teit musta häkkyseitä videoja joskus. Mut joka tapauksessa, siinä oli itse kaikki noita videon kommentit aika lailla, muutamaa lukuun ottamatta. Ja tuota, mä nyt oon teille tämmösen vastausvideon tehnyt. Ja tässä meni nyt muutama minuutti, joten jos tää peli ei vielä loppunut, niin kuin se ei olekaan, se on ihan lopussa kyllä, niin kattokaa, nauttikaa ja tykätkää videosta ja tilatkaa kanavaa.